Näin mä olin täällä piinapenkissä tällaisessa mestassa, täällä näin. Otetaan noin kuulokkeet tosta pois ja lähdetään menee. Mä haluaisin tällaisen ikkunan itsellenikin. Olisi ihan kiva juttu. Täällä voisi myöskin laulaa iloisesti. Täällä on, ja tänne saisi monta eri tyyppiä, mutta tota, hieno meininki täällä. Täällä näin. Ei siinä mitään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Itse asiassa mä haluaisin nähdä vielä, että mitä siellä on niin kuin oikeasti siellä itse pyhätössä. Vähän surkeampi mikseripöytä, mitä sulta löytyy. Toi on ihan hyvä mikseri toikin. Tuolla saa tosi hyvin tehtyä kyllä tollakin. Ja on muuten laatumerkki ihan oikeasti. Mitä sulta itseltä löytyy? Mulla on periaatteessa ihan tuota samaa ikäluokkaa olevaa vehettä kyllä olemassa. Joo. Ja meinaan ottaa jossain kohtaa käyttöön. Onhan teille LP-soitinkin täällä ja kaikki. Tää on hieno meininki. Kyllä. Nyt mä lähden kotiin.